No niin, terve kaikki katsojat, meikäläinen on Silent Cloud ja tänään pelataan kenen kanssa Skywarsia. Kuka se on? Se on lettu. Kyllä, mennään Teamsiin. Siinä on lettu. Joo. Hieno suu silläkin. Mä oon niin iloinen. Sama mappi kuin äsken, kun me vähän niin sanotusti treenattiin. Ota expo. En mä kyllä ois tarvinnut. Ota ite expo. Kiitos. Noin, mulla on 25 level. 30 level. No niin, mulla on 30 level. Niin nyt et saa kuolla. Mä otan Akseen Sharpnessin. Koska mä oon kovaa äijä. Blokkei. On mulla. Okei, mä sit otan ne dirteistä. Haluat säkin blokkeja? Joo. Ota siitä. Ota siitä. Tää tulee. Jep. Vihdoin sain blokkeja. Mä en halua rakentaa, sä saat rakentaa. Ai niin, mitäköhän viimeksi tapahtui, kun sä rakentit. Katos, ketä tuolla. Kuinka paljon porukkaa tuolla oikein niinku on? Otetaanko vähän aikaa? No siinä meni yksi. No niin, ei enää ota. Siis mennä tappat yksi tyyppi tuolta. Rakenna. Niin. Mä katsoin, niin joku ampuu. No yksi koittaa ongittaa. Mennään vaan suoraan tänne keskelle, mennään tän kautta sinne. Jos on tuolla, no mä näin sen. Ai, sä sait. On paljon nuolia. Joo. Siinä on pöksyt sulla. Yhteistyö. Se yksi tyyppi katos. No se oli vielä ei täällä. Mä näen sen. Ai siitä. Onko tosta mä en uskalla mennä? Mennään mieluummin täältä. Mä vähän luuttaa. Tuu. Mä oon tossa noin. Ihan tässä. Mä menen lohijäbän kaa tänne rektoon. Heippa. Tuolla on kaksi sullakin toi Steven skini. Mikä Steven skini? Toi mikä tuolla alhaalla. Ota ei. Ei lakaa. Se on se konnakon. Se on se koboltsi. Mä otan vähän palloa. Ei kuin mitä kanavani. Hei täällä spawn. Täällä keskellä on yksi. Tuu tänne. Seuraa mua. Täällä on tyyppi. Feilata. Jos sä olisit feilannut sen parkourin, mä olisin nauranut ja tappanut sut ihan itse. Kun mä olisin jo kuollut aikaisemmin. Sama tapo. Jes, kiitos. Aikeeta kyllä. Hei tuolla on tyyppejä. Joo. Te mieksästä sinne mennä. Dirttivex. Oisko niinku... Katsotaan jos joku tuli tänne. Joo. Milloin... Tossa on vielä minuutti kun noit chestit refillaan. Tää meni ihan hyvin, mulla on 2 tappaa, kuppa on sulla. Mulla. Ja 0 assistia. Ai kummat tappaa sulla? 0 ja 0 assistia. 0. Mä oon tappanut kaikki. Elikkä 2. Täällä päin on tyyppi, mutta se on siellä omalla saarella. Tuossa on regenpottu. No joo, ainut jäljellä. Niin muuten. Siellä yhdellä saarella oli porukka, mutta ne taisi tippua täältä. Onko tuolla toi, missä on se Stevie? Mitä? Onko tuolla se Stevie? Ei. No ei, just eri tyyppi. Vähän tää seinää. Ai vitsi se vittu tuo. Yritä. Noniin. Mitä vitsi, mä hyppäsin vähän oudosta paikkaa. Hei sinä! Mutta sitten, onko mä vitti tolla heittää regenpottuun? Mä hyppään. No, en kun hyppää. No en mä tiedä, mennäänkö me vaan...
Tästä tulee rekenpottu. Jump! Ai vitsi, mä kuolen tänne. Fuck, no eikä joku kuopa sinne. Mäkin kuolen. Mä en kuollut. Oo. Nyt mennään spekata sieltä itslettu. Ne tappaa mut. Joo, no sen veden pois. Mä vaan ihan vittuloksi jään tänne vetään. Vittu, toi sun pääs pyörii erikoisesti. Pyöritä lisää. Derpäksit siinä niin. Vittu, toi on hyvän näköinen. Tää ääni, mikä tästä tulee? Mä kuulen vaan sen, kun sun hiiri liikkuu hiirimatolla. Sinne meni lettu. No hei, mä olin silti 3. killeri. Ja se nyt on ihan hyvin. Vaikka mä tapoin... Ja mulla meni hyvin tää peli. Ei oo ihan mahdollisesti tappanut ketään, sitten mä kuolin tohon loppuun. Onko kyllä mäkin kuolin loppuun, mutta sentään tapoin jonkun. Asua taas Mystery Valti. Yhden tähän. Mullakin taitaa olla tommonen. Joo. Smile emote, ei kiinnosta. Missä lopussa on? Loppu, missä minä olen, niin ne on 20. Mäkin. Missä sä täällä oot? Mä oon toisella mysteerivaltiolla. Et on. Eiku. Oot. Täällä, tässä. Kato mun hieno naama. Vitsi, toi on kovan näköinen. Minkä? Orc Soldier hätti. Mä saanko Soldier hätti? Mennään katsomaan mikä se on. Mistä sitä ollaan? Hats. Se ei taida olla animated. Moni MLG tahto. Missä se on? Kato mun päätä. Kaunis. Niinkö se olikin? Hei, oota, mä otan vielä hienomman. Hats. Tää on niin komea. Burger. Hei, mulki on joku tommonen, mulla on I'm the burger. mulla on joku B-hattu. Eiku joo, mulla on sandwich. Mulki on ihan sairasti niitä kaikki erilaisia kirjainhattuja. Tää mun. Mennään peliin. Ei mä haluta hatua pois. No. No niin, Mars hat. Niin, nyt on vähän gorilla hat. mennään megaa. Viimeinen peli. Joo. Hashtag Miss Harambe. Hashtag ripärämpi. Mulla on torchi. Tuu kattoo mun hienoa torchia. Oota, mä käytän itsellä. Miten semmosen tortsin saa? Eikö se oli vaan tässä maassa noin? Mä näin sut. Katso mulla on torchi kädessä. Anna se mulle. Mun torchi. En anna sitä sinulle. Katso mitä sä menit tekemään. Onko? Ota torchi. Hei, mä en pysty droppaa tätä näin. En mä pysty heittää tätä tuolta. Come on, No ei mä rämpötän kuuta. Ei tapahdu mitään. Mä painan pohjassa. Ei tapahdu vitsi mitään. Mäkin. Ei se vaan toimi niin. Mikä mäppi tää on? Otan tää. Pelakaa tää lyhtää. Mulla on 100 fps, koska täällä on näin paljon porukkaa. Mulla on smooth 300 fps. Nice. Keskellä näitä kaikki. Hyvä. Hyvä kun me ei olla niinku puhuttu mitään järkevää oikein niinku videolla. Me vaan säädetään kaikkea muuta. Mut se on se juttu. Eikö se just? Se on se juttu. Säädetään kaikkea muuta. Vaikka pitäis säätää kaikkea muuta. Ja mulla on vieläkin se torchi. Nyt se hävisi. Hitsi. Joku varasti mun torchin nyt. Anna. Nyt laitetaan loot hack päälle. Pölletään kaikki kamat. Joo, mä menen tonne alakertaan. Mä oon jo rämpäämässä. Mä menen kellariin. No niin, mä otin sieltä kamat helpolla. Mä sain... Jos mä sain kunnon bovin, mä sain ihan sairasti kaikkea hyvää kamaa. Mä sain Timu Mäkin sain hyvää kamaa. Sain Timu Miekan bovina ja blogit tonne. Potion tuohon. Siinä on tuolla yhdellä jantterilla pöksyt. Ota. Tuolla lyhyellä jantterilla on ihan vitsi hyvä näytönohjaaja se tietokoneessa. Kenellä? Ratkoe.
Se on GTX 1060. Vitsin kova näytön ohjaaja. Mulla on siis 970. Mulla on 960. Vitsi mä tipuin. Takabovista. Mä tapoin sen. Hyvä, koska mä kuolin. Missäs täällä on? Siinä on itse lettu. Mä en tiedä, sen tiimissä on vaikka 2. Mulla on lovit. Mä toivon, että kukaan ei tuu tänne. Siinä kohtaa, kun mä lähdin sinne, mä heitin sen itse regenpotun teihin suurimpaan osaan meidän tiimistä. Mut Timukengät hävis. Kato, ämmäkä vaan terpipet. Kill them all. Vois kyllä. Ei. Täällä ei mitään kamaa, kaikki on luutettu vai? No mun kaveria. Se meni tonne... Minne se meni? Se meni tonne. Ei se kuoli. Okei, hyvä. En mä oon yksin täällä vai? No sä oot yksin meidän tiimistä. No en tee. Vähän tuolla on mähinät täällä suoraan eteenpäin kun mennään. Täällä on pari tiimiä, varmaan 3 tiimiä tappelee. Täällä ehkä jumis. Come on, mene ylöspäin, no niin. Siinä on yksi tyyppi menee sinne niin vasemmalle. Joo, mä näen. Mä en halua mennä sinne ehkä. Ja tonne suoraan eteenpäin, niin siellä on varmaan 3 tiimiä tappelemassa. Mä menen varmaan niinku clean uppaa. Joo, se on hyvä idea. Mä katsoin sinne tappeleita. Mun 2 tappoa. Onko? Täällä on varmaan 1, 2, ollaankin 7 äijää. Mä menen sinne sit. Noniin. Kyllä nää kaikki. Nyt ne on kaikki tätä enää samassa tiimissä. No niin, clean up, clean up, clean up. Siitä niin. Vitsi, en clean uppaa. Sori. Sori! Mä sanoin sori, mutta se ei Play again. Ne voi uskoa, että tää meni niin huonosti. Mä sanoin sille anteeksi, mutta se ei antanut mulle. Missäs... Nyt mulla ei ole tortsia enää. Mulla on tortsi. Rip tortsi. Anna mulle se. En. Mä piilottelen sitä. Kunhan mä löydän tuossa nyt mä en tiedä missä myös tortsi on. Mä ainakin näin ehkä sut. I can see you. But now I can. Terimar. Meillä on paljon naisista, meillä on yksi tiivi, joka lagaa taas. Mä otan tästä oikein screenshoti. Siis mulla ei lagaa, no näkyy ihan normaalisti. Mitä sä oikein puhut noista lagaavista Ei, tiiveistä? mutta tästä joku vitsi hieno modi päälle. No niin, nyt mä otin sit pari screenshotia. Mä voin laittaa nää suskupes. Joo, hyvä idea. Mulla on välillä lagannut kyllä näistä tiivistä, mutta ei mulla ole enää pitkään lagannut ne. Kauan te luutitte jo kaiken, mä saan glaseen ja hiukan huonoa armoria. Mä sain Timupikki. Mä menen mainaamaan. No, mä sain Timu kirveen. Onko tää puuta missään? Mä sain 2 timanttia yhdestä tommosesta jutusta, oresta. Nice. No vitsi. Mulla ei Timu miakka. No vitsi kun nää pöllii nää mun timantit. Älä pölli mun timanttei. Jonne. Kys. Noniin. No 3 timanttia. Mä tein Timun miakan. Onneksi täällä ei ollut sellaisia, kun menee tuohon reunalle mainasin, ne kaivaa kaikki blokit tosta alta äsken, kun mä mainasin. Missä sä oot? No mä oon täällä alhaalla vielä. Siinä on nahkapökät. Nyt mä oon tässä ylhäällä. Mitä tehdään? Mennään... Let's go mid. Joo. Mene. Ei mulla blokkeja. No ei kyllä mullakaan. No kohta on. Pistetään talo palasiksi. Kukakaan tässä oikein asu? Me mennään jo. Steve tekee reittiä. Hyvä Steve. Edes joku osaa pelata. Muu kuin minä. Jump. Jump. Halleluja, mikä hyppy. Halleluja, halleluja. Ootas, mä teen tänne pientä reittiä. Loottia. Free loot. Mä löysin kaikkea. Tulkaa tänne. Laita mitä sinne. Missä? Tässä takana. No mä löysin vihollisen. Niin minäkin. Kato kun mä... Mä hakkaan sitä. Nyt vedetään mun tekemään reittiä. Speedboti on niin. Se nyt putos. Saan mä tapo. Please, yes. Mä saan tapo. Itse mikä nuumi. Mä rakensin jo. No niin mäkin.
Mä alkaisin kyllä vaan portaista, koska mulla ei ollut muuta. Onko sulla ruokaa? Siinä sun puolestakin pihvi. Kiitos. Mä löysin sitä maasta. Siellä on myös kalaa, mutta mä kerin ottaa nyt mukaan, kun sä näet sen miehen. On 48 paistettua perunaa. Hyvä, meidän tiimi on vielä täysin hengissä. Missä ne on? Ai, Tätä vesi pitäisi ottaa pois. Tää on vähän... Mennään keskelle. Let's go mid. Mid. Schmidt. Mä melkein tipuin. Oha! Vitsi, mä luulen, että tässä on joku pudotus. Tuu tää temppeli. Mikä ikinä onkaan. Tai Mä oon pyramidi. täällä. Mäkin on tää pyramidi. Mä oon tää pyramidi sisällä. No, mä oon tulossa sinne, mutta mä tipuin melkein äsken tonne alas. Mä olisin free loot. Ei! Onko se tosissaan se? Ne despawnasi just silloin, kun mä olin ottamasti. Eikä tää on Timu Fulli Aleksi. Mä en uskalla fightaa. Mutta se on silti Aleksi. Sillä on viittaa. No sit se on kova äijä. Tässä ainakin yli puolet damagea. Ai vitsi, selkää tuo joku Mm. NDLFC. Mut joo. Se oli tämmönen video tällä kertaa. Ensi kerralla jotain muuta ja se on siihen asti. Moro!